Suomen Pakistanin suurlähettilään Osmo Lipposen mukaan Pakistanin tulevaisuus on pelottava. Kontrolloimaton väestönkasvu, köyhyys sekä luku- ja kirjoitustaidottomuuden lisääntyminen muodostavat yhdessä otollisen maaperän väkivallalle ja terrorismille. Militanttiryhmittymien uskotaan levittäytyneen kaikkialle maahan. Nyt ihan viimeisten parin kuukauden aikana on sitten myönnetty, että kaikkialla maassa, myös Etelä-Punjabissa, ja kun näissä suurissa kaupungeissa on ollut sitten näitä valtavia iskuja, niin ne on myös todistaneet, että kaikkialla on näitä ryhmiä. Ja itse asiassa niillä on ilmeisesti suhteellisen hyvä yhteistoiminta. Tilanne on nyt todella vakava. Ja osa tästä terroritoiminnastahan on nyt siirtynyt kaupunkeihin. Ja selvä tendenssi on, että kaupungeissa on jo lisääntynyt erilaiset iskut ja tulee lisääntymään. Meidän jos yleensä puhutaan siitä, mitä Afganistanissa tapahtuu, mutta täällähän paukkuu koko ajan. Suomessa osa mediaa tuntuu käsittävää, että talibanit on tämmöinen ihan kunnon vapautusliike, jota se ei tietenkään ole. Suurlähettiläs Lipponen esittelee asuntonsa mittavia turvajärjestelyjä. Valvontakameroiden, vartioiden ja tuplamuurien lisäksi ikkunat on kalvotettu. Muuritkin saavat pian lisäsuojaa piikkilangoista. Tällä hetkellä on niin sanottu punainen hälytystila ollut jo useita kuukausia. Ja tässä viime aikoina on myös viranomaisten taholta annettu oikein paperilla vahvistus siitä, että kaiken näköistä voi tapahtua. Nämä jännitteet on nyt todella vahvat. Ja tämmöisiä suuria periaatteellisia ratkaisuja tässä on ilmeisesti tekeillä. Saako nämä voimat, jotka pyrkii kaatamaan hallituksen ja käytännössä aika lailla epäparlamentaarisen keinoin, niin saako ne riittävästi tukea? Saadaanko presidentti viralta? Mikä on länsimaisten henkilöiden ihmisten asema tällä hetkellä täällä, jos nämä levottomuudet tulee lisääntymään? No se tulee olemaan tietysti hyvin vaikea tällä hetkellä jo. Suuressa osassa maata turvallisuusohjeet, ei-pakistanilaisilla on jo äärimmäisen tiukat, niin kuin täälläkin vaikka näyttää niin rauhalliselta. Viime päivinä myös Suomessa uutisoidut iskut Pakistanin kautta Afganistanin liikennöiviin Naton huoltorekkoihin ovat Lipposen mukaan osa tulenherkkää kokonaistilannetta. No nämä iskut on vaan pieni osa kokonaisuutta ja lähinnä liittyy ISAFin ja Pakistanin välisiin, sanotaan niin kuin yhteistoimintaongelmiin. Onko Pakistan sitten tulevaisuuden Afganistan? No jos asiat menee huonosti, niin näin voi käydä. Tilanne on eskaloitunut jo aika pitkälle sen takia, että nyt nämä Naton kuljetukset on pysäytetty Pakistanin taholta siitä huolimatta, että Pakistanin ja ISAFin välillä on voimassa oleva sopimus, joka tuottaa Pakistanille tuommoisen $1 miljardia vuodessa korvauksia. Joten saa nähdä, mitä tässä viikon sisällä tapahtuu. Todennäköisesti nämä kuljetukset alkavat uudelleen, mutta jotakin lisäkompensaatio mahdollisesti haetaan, että anteeksi pyyntö ei tunnu riittävän.